Moro, mun nimi on Juha Kokkonen. Tällä videolla mä ajattelin näyttää teille vähän behind the scenes -tyyppisesti, minkälaisella kalustolla ja minkälaisissa olosuhteissa meikäläinen tässä omalla toimistolla videot ja tuotekuvat kuvailee. No niin, eli teillä on nyt tässä tämmönen laaja näkymä, missä on oikeastaan ihan kokonaisuudessaan meikäläisen toimiston kuvauskortteeri, eli tuossa vasemmalla puolella on semmoinen alue, millä mä otan tuotekuvia, eli kaikki stillikuvat, mitä meidän sivuilla tuoteartikkeleissa on, niin ne otetaan pääosin tossa. Sitten tämä loppualue, eli tämä nurkka ja tämä sohvan seutu, vähän vaihtelevasti ja muokaten, välillä siirtelen vähän huonekaluja ja näin, niin niissä sitten pääosin kuvataan noi meikäläisen videoiden sisältö. Ja tuota sohvaa ja tätä ympäristöä käytetään sitten myöskin B-rollien, eli näiden kaikkien videoiden tausta- ja kuvituspätkien kuvaamisessa apuna. Nyt mä tuun nappaamaan sen kameran käteen ja tullaan vähän tarkemmin tutkiskelemaan, että mitä täältä löytyy ja minkälaisella kalustolla ja kuvauksia tehdään. Tosiaan ekana tässä nyt voisi vaikka esitellä tämän kameran jalan, mikä on käytössä oikeastaan kaikessa kuvaamisessa. Eli mä käytän tuollaista Manfrotton 290 Extra-mallia, missä on tällainen kinopää, eli tällä pystyy aika pehmeästi kääntelemään ja panoroimaan silloin, kun esimerkiksi video kuvataan. Porissa on käytössä tällainen ihan samanlainen Manfrotton jalka. Ja toi menee ihan suht pieneen tilaan, että sitä viitti kyllä mukanaankin kuljetella. Sitten tässä edessä tosiaan näkyy varmasti useimmille meidän videoita kattoneille tuttu näkymä, eli käytännössä toi kulma, missä meikäläinen omilla videoillani istun ja höpötän. Siinä on tommonen ihan simppeli Ikean pöytäjärjestely. Siinä on itse asiassa kaksi pöytälevyä päällekkäin, eli sitä pystyy aika näppärästi halutessaan vaihtamaan sitten vähän tota luukkia, minkä päällä niitä tuotteita esitellään ja käpistellään. Nyt mulla on ollut jonkun aikaa tuonne vaalea puupinta. Meillä on Porin toimistolla toi ihan sama pinta kans videoilla käytössä. Tonne takana olevaan hyllyyn, niin sinne mä oon kerännyt nyt kaikkea tämmöstä meidän aihepiiriin liittyvää rekvisiittaa. Siellä on jotain vähän legendaarisia tuotteita ja kaiken näköistä sekalaista, mitä mä ajattelin, että voisi ihan mukava olla siellä. Välillä koitan vähän vaihdellakin sitä sisältöä, mitä tuota hyllystä löytyy. Ja tosiaan toi taustavalaistus, mikä hehkuu tuolla hyllyn takana, niin se on toteutettu tuollaisella LED-nauhalla, mikä on liimattu tuonne hyllyn kylkeen. Ja halutessaan sen väriä pystyy vaihtamaan. Yleensä mä pidän sen tuollaisena meidän IoTekin vihreänä, mutta tarvittaessa sieltä saa muunkinlaisia värejä kyllä irti. Pidetään se nyt vihreänä. Sitten tosiaan tuossa seinällä, ton hyllyn molemmin puolin, niin siinä on tuommoista kuuskulmasta akuustolevyä. Sen tarkoitus on saada vähän kaikuja pois tästä tilasta. Kuulostaa videolla miellyttävältä. Siinä on molemmille puolille tota hyllyä tehty. Ehkä tuommoinen noin neliön alue. Ja tuossa on tosiaan kolme eri paksuutta tota akuustolevyä, eli nämä tummaharmaat on kaikista ohuemmat ja sitten vaaleanharmaat on keskipaksuisia ja sitten vihreät on paksuimpia. On toiminut ihan hyvin. Saksasta tilasin noin, en muista nyt onko joku Eichsfoam tai vastaava firma, voi laittaa sen linkin tuohon alapuolelle. Valaistuksesta sen verran, että mulla on tässä nyt tällä hetkellä 5 tällaista kuvausvaloa, josta mä nyt osaa käytän sekä noissa stillikuvissa ja tuotekuvissa sekä videokuvauksessa, osaan sitten tuossa samalla paikallaan oikeastaan koko ajan. Noi valot on sinänsä rakenteelta aika kevyitä, että niitä on kyllä helppo liikutella tarpeen vaatiessa, mutta huono puoli on se, että ne vie aika paljon tilaa, joten tota esimerkiksi aikanaan kun tein kotoa käsin näitä hommia, niin tollaset isolla softboxilla eli tommosella heijastusosalla varustetut valot, niin ei oikein sovi siihen, koska ne vaan yksinkertaisesti vie niin paljon tilaa. Vaikka ne saakin pistettyä nippuun tarpeen vaatiessa, niin se onkin aika työlästä joka kerta viritellä takaisin kasaan tollanen valo ja
hidastaa aika paljon tuota työflowta, niin se on hyvä, että on sen verran tilaa, että saa pidettyä ne aina käyttövalmiudessa. Tässä on käytössä nyt vähän erityyppisiä näitä valoja. Kaikki on LED-pohjaisia, mutta vähän erityyppisiä. Tässä edessä olevassa on tuommoinen sateenvarjotyyppinen toi heijastinboksi. Ja sitä pystyy tuota kirkkautta täältä takaa nupista portaattomasti säätämään. Se on ihan näppärä. Sitten tuossa on tuommoista ylävaloa, mikä on noissa tuotekuvissa etenkin hyvää. Se on tuommoisen boom-armin päässä. Oikeastaan nämä kaikki muut, paitsi toi yksi sateenvarjomallinen, niin on varustettu ihan tavallisilla E27-kantaisilla LED-polttimoilla. Noin vaan eroa tuommoista tavallisista huonevalaisin polttimoista siinä, että ne on aika paljon tehokkaampia vähän tuosta valosta riippuen. Tuossa nyt esimerkiksi muistaakseni, mitä äsken kurkattiin, niin siinä on 430 wattin LED-polttimoa. Tehokkain taitaa olla tuolla yksittäinen tuolla valaisimessa on muistaakseni 60 wattin polttimo, eli huomattavasti tehokkaampia. Ne on myöskin niin sanottuja luonnonvalolamppuja, noin 5500 kelviniä värilämpötilaa, ja niissä on CRI-arvo mahdollisimman korkea, eli käytännössä, että niiden tuottama valo toistaa värejä sitten mahdollisimman hyvin. Se on tämmöisessä kuvauskäytössä tärkeää. Tässä oikealla puolella oli tosiaan toi meikäläisen valokuvauspiste, ja tuossa on ihan valkoinen pöytälevy alla, ja sitten tuossa on muutama tuommoinen valkoinen huonekalulevy sitten heijastuspintana taustalla, niitä pystyy tarvittaessa vähän liikuttelemaan ja siirtelemään, jos tarvii. Ja tässä sitten yleensä kolmesta suunnasta valaistuna, eli tuossa toinen sivuvalo, sitten tässä vasemmalla puolella tämä toinen sivuvalo ja sitten tuosta päältä vielä kolmas valo. Se pistetään tuolta napsautetaan päälle, niin siitä saa aika tasaisen valaistuksen sitten tuotteelle. Ja meillä nyt tuotekuvissa tai omissa tuotekuvissa on nyt ollut periaatteena, että tärkeintä, että se tuote tulee siinä esiin mahdollisimman selkeästi ja kaikki muu turha ylimääräinen sitten saadaan valkoisella taustalla minimoitua. Sitten videokuvaukseen liittyen kalustoon vähän, eli meillä on sekä tässä mun Lempäälän toimistolla että tuolla Porin toimistolla käytössä tällainen teleprompteri, joka helpottaa ja nopeuttaa varsinkin aika paljon tuommoisten perustekstien lukemista, eli ei tarvitse opetella ulkoa, vaan idea on näissä prompterissa se, että tämä kamera, on tämä kamera tässä kädessä, mutta otetaan nyt tuo toinen kamera tuosta. Esimerkiksi kamera asennetaan tähän ja sitten tosiaan linssi tungetaan tonne pussiin ja naru kiristetään siihen linssin ympärille ja sitten täällä toisella puolella on sitten tämmöinen heijastava lasi, mistä se kamera pystyy kuvaamaan ulos. Ja sitten tässä on tabletti, eli taulutietokone sitten ihan asetetaan tähän tasolle, tuon lasin alle. Ja sitten kun täältä edestäpäin kuvataan, niin voidaan katsoa suoraan tuonne linssiin, eli tuohon lasiin. Ja samaan aikaan täältä näkyy sitten heijastettava teksti, jonka saa sitten pyörimään automaattisesti halutulla nopeudella. Ja tähän on olemassa tosiaan tämmöinen kaukosäädin, millä voi sitten pysäytellä ja starttailla tarvittaessa sitä tekstin rullaamista. Eli esimerkkinä nyt vaikka näin, voidaan kelata eteenpäin ja taaksepäin ja pistää pyörimään ja pausettaa ja helpottaa huomattavasti tätä tuotantoa ja videon tekoaikaa. Aikaa ei ole kuitenkaan rajattomasti käytössä, niin erittäin näppärä apuväline oikein käytettynä toi vempele. Ja aika simppeli loppujen lopuksi myöskin. Kuvauskalustosta tai kamerasta sitten sen verran, että mulla on tässä nyt
kädessä, millä mä kuvaan parhaillaan ja millä kuvaan suurimman osan sekä videosta että valokuvista, niin on Panasonicin Lumix G80 Micro Four Thirds järjestelmäkameran runko. Ja tässä nyt parhaillaankin on kiinni ykkösobjektiivinen tämmöinen Leikan DG Vario Elmarit 12-60mm kuvaavakaimella varustettu objektiivi. Mä pistän tähän B-rollia tästä kamerasta, luonnollisestikaan en pysty kuvaamaan tällä itseään. Mutta sitten toisena kamerana tässä käytössä, millä otetaan sitten jotain toisia kuvakulmia ja muuta tällaista, on vähän pienikokoisempi. Myöskin Panasonicin Lumix GX80, eli aika pitkälti samaa rautaa sisällä ja samat objektiivit käy kiinni, mutta on kooltaan pienikokoisempi. Ja tietysti tilanteessa sen myötä näppärämpi. Huono puoli tässä on se, että taisi muuten ihan loistava moneenkin tarkoitukseen, mutta tästä puuttuu mikkiliitäntä, eli käytännössä tähän ei saa ulkosta mikkiä järkevästi mitenkään kiinni, joten se on tosi harmillinen, rajoittava tekijä sitten ton käytössä. Eli yleensä täytyy sitten jollain muulla laitteella aina tallentaa äänet, joko tällä kameralla tai puhelimella tai näin edespäin. Toisena objektiivina mulla on tässä tällainen kiinteäpolttovälinen 20mm Panasonic Lumix, jossa on poikkeuksellisen hyvä valovoima, eli aukkosuhde on f1.7. Sen lisäksi, että tällä pystyy kuvaamaan vähän hämärämmissäkin olosuhteissa valovoimaisesti, niin toi suuri aukko mahdollistaa myöskin hyvän syvyysterävyysefektin, mitä esimerkiksi noissa B-rolli täytevideoissa sitten on hyvä varsinkin käyttää. Huonona puolella tietysti on, että tällä ei pysty zoomata, eli vaihtaa polttoväliä, että se on aina se sama polttoväli siinä, mutta ihan näppärä yhdistelmä esimerkiksi tuon kakkoskameran kanssa. Sitten mulla on tässä nyt esimerkkinä, varsinkin jos ollaan jossain reissun päällä, niin ihan näppärä tämmönen kevyt alumiininen rigi. Mä en nyt muista, minkä valmistajan tää on, mutta tää tosiaan kiinnitetään tuohon salama-kenkä-mounttiin mihin tahansa kameraan, ihan standardimallinen, ja kiristetään se siihen. Ja tähän voi sitten kiinnittää kaiken näköisiä eri lisätarvikkeita. Tässä on nyt esimerkkinä kiinni Boijan BY-MM1 mikki. Ja sitten tuossa on tuollainen lisä-ledivalo, mutta tähän voi just käytännössä kaikkia tuollaisia standardimallisia kiinnitystapoja käyttäviä lisätarvikkeita kiinnittää. Ja helpottaa myöskin tietysti tilanteessa kuvaamista, kun tätä voi pitää tällä yläpuolelta kahvamaisesti kiinni. Mun omaan puheennauhoittamiseen mä käytän ensisijaisesti tällaisia Roden langattomia lähettimiä, eli toinen kytketään kameran päähän ja toinen sitten pistää vaikka taskuun tai vyölle, ja siihen mulla on kytkettynä sitten tällainen Roden lavalier-nappimikki, jonka voi sitten kiinnittää vaikka tuohon rintapieleen tai muualle näppärään sijaintiin tallentamaan puhetta. Nämä on kyllä ollut hyvät. Näissä riittää akku varsin mukavasti monta tuntia, tarvii olla koko ajan latailemassa. Oikeastaan ainut huono puoli näissä on se, että ei saa kahta mikkiä tähän yhteen järjestelmään. Eli jos on vaikka kaksi henkilöä, niin näille ei saa, semmoisessa tilanteessa ei saa mikitettyä sitten molempia. Porin toimistolta meiltä löytyy sitten GoPro, mikä on meikäläisinkin käytössä kyllä aina tarvittaessa, esimerkiksi autovideoita kuvaatessa. Sitten tässä on nyt ehkä uusin hankinta. Pistetään se tuohon pöydälle. Eli varmaan tuossa jossain tulevilla videoilla tullaan näkemään tuollainen uusi boomarmi, mitä mä tuun käyttämään yläkuvakulmissa. Eli käytännössä tuolla on tarkoitus saada toi kakkoskamera tuohon pöydän yläpuolelle, jos jotain tuotetta esittelee tai purkaa paketista tai muuta vastaavaa, niin ton voi sitten tai kameran voi sitten viritellä tähän kepin nokkaan tuonne ylös. Tuossa on päässä tuollainen Ulanzin ballheadi, millä voi sitten säätää vähän kulmaa kohdalleen. Ja täällä toisessa päässä on sitten tämmöinen parikiloinen vastapaino, minkä ansiosta se kamera tuolla pidemmänkin kepin päässä pysyy ihan mukavasti. Virtaa etenkin tässä videokuvauksessa kuluu aika paljon, joten
varaakku. Ja me löytyy tähän pääkameraan kolmisen kappaletta ja sitten mulla on vielä lisäksi tämmöinen verkkovirta-adapteri, eli jos varsinkin paikallaan kuvataan video, niin tämän voi lyödä tuonne akun tilalle ja tuosta suoraan piuha seinään ja ei tarvitse sitten murehtia akun vaihtamisesta koko ajan tai loppumisesta kesken kuvausten. Tällainen video tällä kertaa. Pistä tuohon alle ihmeessä kommentti, jos tällaiset lavastitten taakse kurkistukset kiinnostaa ja jotain ideoitakin ja ajatuksia voi ilman muuta sinne kirjoitella. Eipä siinä sen kummempaa tällä kertaa. Pistä ihmeessä meidän kanava seurantaa ja julkisemmatukset päälle, jos et ole niin vielä tähän mennessä tehnyt. Se mahdollistaa meille aina paremman sisällön tuottamisen, mitä enemmän on tilaajia ja katsojia. Lisää tekniikkaa taas seuraavalla videolla. Se on moro!